nyt normi risukeittimellä olisi varmasti jo omat haasteensa tässä kohtaa saada tää palamisprosessi pysymään voimissaan, mutta me vaan lyödään tosta nappulasta lisää tehoa sinne, niin se hoitaa itse itseään. Hiio hei ulkoilmaihmiset. Tällä videolla tutustuttais risukeittimeen, minkä mä oon itse tehnyt, joka mullistaa aika lailla mun tulen teon ja risutulien teon. Niin lähdetään tutustumaan tähän. Eli tää mun idea lähti tähän aika lailla koostumaan siitä, että monesti risutulilla on aina vähän haasteita saada ne märät, kosteat tikut syttymään, ja mikäs sen parempi keino saada syttymään ne on kuin ilma ja happi. Ja monesti tulee istuinalustalla löyhyteltyä niitä risutulia, millä saa aika lailla pidettyä ne hengissä ja saatua ne käyntiin ja ynnä muuta. Mutta sitten mä halusin päästä siitä pois, että se risukeitin itse tekisi sen työn. Ja tiesin jo pitkään, että on suomalainen juuvirisukeitin, joka perustuu siihen, että siinä on tuuletin mukana. Ja sitten selvisi, kun kävin juuvikaupan sivuilla, voin linkata ne kaikki tonne kanssa alas, niin sieltä sai ostettua niitä tuulettimia erikseen. Ja kaikki kunnia siis sinne juuvin suuntaan tästä näin ideasta. Ja eihän sekään alkuperäinen ole, että sieltä juuvin tarinaa kun lukee, niin on ollut sellainen, olikohan se nyt Nevada-niminen jenkkirisukeiti, joka hyödynsi kans tuuletinta, mutta joo, eli sieltä saa niitä tuulettimia ostaa, jos joku muukin haluaa lähteä rakentelemaan omia risukeittimiä. Ja varmaan kaikille on tullut selväksi, että mä oon ihastunut noissa risutulissa noitten vihanneshöyryttimien käyttöön, niin tässä samassa systeemissä pysytään, eli täältä löytyy vihanneshöyrytin täältä sisältä. Alkuperäinen, minkä mä rakensin, niin oli pelkkä tämä systeemi, ja tää painaa 666 grammaa, eli risukeittimeksi kiinni yllättävän kompakti setti, vaikka siellä on ihan kaikki härpäke tarvittavassa mukana. Jatkohommissa niin mä rakensin siihen systeemin, millä mä saan tällaisen 20 senttiä leveän grilliritilän siihen risukeittimen päälle ja sitten tällaisen kehikon siihen ympärille. Eli ne risut pysyy paljon paremmin sitten siellä vihanneshöyryttimen kyydissä. Mutta tutustutaan näihin tossa noin, kun lähdetään kasailemaan tätä näin. Mut joo, kaikki kunnia sinne juuvin suuntaan tästä näin, että lähdin tätä näin rakentelemaan. Mutta laitetaanhan tämä nyt kasaan, niin näette millainen systeemi tästä muodostuu. Ja laitellaan tohon noin risutulet tulemaan, ja mulla olisi sitten retkiruokakanavalle tarkoitus tehdä loimulohi siinä samalla ja vähän lohkoperunoita ja punasipulia paistella pannulla sitten siihen loimulohen kylkeen. Lähdetään tutustumaan. Osat mitä tässä on, niin on käytännössä ihan kodin tarvikkeista tehty. Eli tässä on ulkokuori, tämmönen ruostumattomasta teräksestä oleva kippo. Olisiko se 14 senttiä suunnilleen leveä, ja siihen kuuluu tällainen kansikin. Ja sinne mä oon kiinnittänyt sitten tällaiset läpivientiruuvit ja mutterit sitten,
mihin saa sitten jalat kiinni. Sinne sisälle tulee tällainen tosi ohut ruostumattomasta teräksestä oleva. Tää on ihan koiran, pikkukoiran juomakuppi, mitä mä oon vähän sitten leikannut sopivan kokoiseksi. Sitten täältä löytyy varavirtapankki, hyvin pieni. Paljon tässä oli tehoa? Olisiko tässä ollut 5000 milliampeeria, eli ja toi ei paljon tämä tuuletin sitten hörppää tästä. Sitten tähän kuuluu pieni tämmönen teräksinen kippo, eli tällä pystyy hyödyntämään myös sitten spriitä, marinolia tai sinolia myös, että tää ei ole pelkkä risukeitin, vaan myös ihan keitin osa. Pohjalla näkyy tietysti vihanneshöyrytin, ja tää on se pienempi malli. Elikkä se on 14 senttiä toi pohja, ja sitten aukinaisena 22 senttiä. Sitten täällä on 3 kappaletta jalkoja. Jalkoja, ja täältä pussukasta löytyy sitten se juuvin tuuletin, joka on tämän koko systeemin sydän tietysti. Ja tässä juuvin tuulettimessa niin nämä on ruostumattomasta teräksestä nämä propellit, ja sitten toi on teflonia toi, mihin tämä kiinnittyy. Elikkä se kestää sitten lämpöä aika hyvin. Ja alkuperäisessä systeemissä, mitä mä testailin, niin mulla oli vielä sitten näitten kahden vaipan välissä sellaista autojen pakoputkeen laitettavaa lasikuitusta eristettä, mutta testien jälkeen on todennut, että en mä sitä tarvi, että se ei kyllä lämpöä sinne hohkaa, eli tää niin kun moottori säilyy sitten kyllä ehjänä. Tää taisi olla johonkin DVD-soittimen pyörittämiseen tää moottori alun perin, mistä sitten sitä on juuviin sovellettu. Jees, mut siitä aika yksinkertaisista osista koostuu, ja lähdetään lyömään se kasaan, niin näette miltä se näyttää sitten ihan tälleen basic-mallina, ja sit katsotaan miltä se näyttää, kun lyödään siihen noi tuet ja grilliritillä. Ensimmäisenä ruuvataan jalat paikalleen. Ja mä oon laittanut tänne tällaista mustaa ilmastointiteippiä merkiksi siihen asti, mihin nämä pitää rullata, niin sitä ei tarvi sitten arpoa. Ja tässä on sen takia tarkka se kohta, mihin ne menee, että sinne pohjalle jää riittävä tila sille tuulettimelle. Plus sitten, kun hyödyntää metallikippoa siihen spriikeittimen ominaisuuteen, niin siinä pitää olla mahdollisuutta säätää näitä jalkoja sitten jonkun verran. Eli tää nyt on ainoa tämmönen aikaan vievä osuus ehkä, kun rullaa ton 3 senttiä noin tonne, mutta eihän metsässä koskaan retkellä kiire on. Sitä on aikaa 3 ruuvia laittaa sinne paikalleen. Oishan tähän voinut kehittää jonkun toisenkin sellaisen pujotettavan systeemin, mutta mä ajattelin, että tää on kaikista tukevin systeemi sitten, kun on tällaiset kierretangosta tehdyt jalat tähän näin. Nyt on jalat paikallaan. Sen jälkeen tulee tää välikuppi sinne sisään. Ja se jää lepäämään sitten noitten jalkojen päälle silleen, että tänne pohjaan jää tarpeeksi tilaa sitten sille tuulettimelle pyörimään. Eli yksinkertaisuudessaan niin se ilma puskee sitten täältä näitten kahden vaipan välistä reunoiltaan. Sitten laitetaan vihanneshöyrytin siihen paikalleen. Ja mä oon sitä modannut silleen, että se uppoo sinne
silleen jämäkästi, että se pysyy hyvin siellä paikallaan. Noin. Siitä näette sen tulipesän koon, eli se ei ihan auki naiseksi avaudu, eli se on noin 20 senttiä sitten se tulipesän halkasi ja sitten suuntaansa. Sen näköinen kippo tää on. Ja tää on se niin kuin risukeittimen perusmalli. Tällä jo pääsee hyvin alkuun, jos haluaa lyödä vaikka kahvipannun siihen päälle tai muuta. Et ei tarvi välttämättä tota grilliritilää hyödyntää. Mutta laitetaan se grilliritilä siihen päälle ja sitten toi tuuletin, niin näette sitten sen kokonaisuudessaan. Ja tää tukihomma tosissaan, niin tässä ei tarvi mitään ruuveja kiinnitellä, eli tää perustuu sitten ihan painovoimaan, miten tää toimii. Tästä näin aukastaan se avonaiseksi näin, ja täällä on sit 5 ruuvia täällä näin, mitkä asettuu sitten tänne näin vihanneshöyryttimen reikiin. Eli laitetaan ne paikoilleen, niin rupeaa hahmottumaan vielä paremmin tää kokonaisuus tästä näin. Sitten tässä grilliritilässä on 3 jalkaa ollut, mitkä mä oon leikannut pois. Niin yksinkertaisuudessaan työnnetään toi päädyn tonne reikään ja pyöräytetään se ympäri, jonka jälkeen nämä 2 muuta jää lepäämään ton ritilän päälle. Ja se tukevoittaa sitten sen koko keittimen. Ja nyt tässä on tällainen vaippa, minkä sisään jää todella hyvä iso tulipesä. Ja risut ei pääse sitten läpi täältä. Ja täällä on sitten syöttöaukko sitten täällä toisessa päässä. Noin 15 senttiä leveä, mistä pääsee sitten työntää risuja, jotka saa tulla vaikka päädyt sitten uloskin tosta noin. Ja viimeiseksi tietysti unohtamatta tämän risukeittimen sydäntä, eli tätä tuuletinta, niin se on tarkkaan suunniteltu tänne pohjaan. Menee vaan tietyssä asennossa sisään, ja kun sen pyöräyttää, niin se jää sinne niin. Eli siellä näkyy nytten tuuletin paikallaan. Ja nämä jalat on sen mittaiset, että se mahtuu se tuuletin olemaan. Pitää katsoa semmonen tasainen alusta vaan sitten tohon noin, että jalat ei uppoa tohon lumihankeen, että katellaan se kohta. Sitten mulla on tää varavirtapankki minigrippipussissa, niin se ei oo sitten ota niin nokkiinsa kosteudesta, ja sen voi laittaa sitten tähän neopreenipussukkaan vielä, missä toi tuuletin on, niin kaikki pysyy hyvin sitten suojassa kosteudelta ja vedeltä ja muulta. No niin, siinä meillä nyt olisi lohihalsterissa valmiina ja pikkumäärä lumesta kerättyjä risuja, eli ja koivun tuohta löytyi tommonen pieni hirven syömä koivu, niin siitä sitten otin tuohta tänne pohjalle. Eli ihan puhtaasti luonnon materiaaleilla lähdetään pelaamaan. Tässä mulla on pikkutikkuja ja seuraavaa kokoa tossa, niin lähdetään katsomaan, miten tää mun viritelmä sitten toimii. Eli laitetaan tästä näin tuuletin pyörimään. Ja tässä on sitten tämmönen turponappi myös olemassaan. Eli saadaan lisää tehoa siihen. Perusnopeudella se pyörii 2300 kierrosta minuutissa ja tuolla turponappulalla 3200 kierrosta. Ja sen turponapin avulla pystyy aika hyvin tuomaan lisää palotehoa siihen. Eli tuuletin pyörii nyt ja lähdetään katsomaan, miten tää lähtee tästä ihan puhtaasti
luonnonmateriaaleilla palamaan. Nyt on semmonen 6 astetta pakkasta ja tossa oli hetki sitten plussakelit, eli varmasti kaikki on aika lailla kosteaa. Sitten lähdetään syöttämään pikkutikkua sinne. Ja niin kuin näkyy, niin aika hyvin lähti heti palamaan ja tuuletin tekee työtä. Ja niin kuin kaikessa tulenteossa, niin pienestä suurempaan päin, eli pikkutikulla siihen sytykkeen päälle. Ja sitten kun ne on hyvin syttynyt, niin siirrytään sitten seuraavaan kokoon. Se on kaiken tulenteon semmoinen perusjärjestys. Täältä voi syöttää tikkua myös täältä ylhäältä sitten tänne näin. Ne palaa sitten tosta ritilän läpi kyllä. Ja tästä nyt näkee, jos mä painan tätä turponappia tästä näin, niin lähtee heti palamaan kovemmalla liekillä. Eli silloin se saa enemmän happea, kun se pyörittää sen 3200 kierrosta minuutissa puhallinta. Veikkaan, että toi määrä noita pikkutikkuja riittää. Ja voidaan alkaa syöttämään sinne vähän seuraavaa kokoa. Ja nyt normi risukeittimellä olisi varmasti jo omat haasteensa tässä kohtaa saada tämä palamisprosessi pysymään voimissaan, mutta me vaan lyödään tosta nappulasta lisää tehoa sinne, niin se hoitaa itse itseään. Ja se mikä tässä on myös hyvä puoli, kun se palaa puhtaasti, kun se saa happea, niin tää ei juurikaan savuta tämä risutuli. Sitten voidaan lyödä loimulohi tohon noin loimuttumaan. Katsotaan sitten tarkemmin sen asentoa ja paikkaa siinä, että varmasti sitten kypsyy. Mutta näin helposti tällä mun DIY itse tehdyllä risukeittimellä homma lähtee pelaamaan. Ja tässä näkee, voi olla vähän pidempääkin tikkua tossa noin, niin sitä mukaan kun ne palaa, niin voi työntää sitten tonne pohjalle niitä. Tai perälle, olisiko se oikein sanottu. Ja tääkään ei sit oo mikään ongelma tän kanssa, vaikka tää vähän pääsis tälleen sammumaan. Et sit kun siellä alkaa olla hyvä hiillos tuolla ja painetaan sitä turponappia, niin se saa kyllä hyvin hönkää ja sytyttää sitten
uudet puut. Eli tämän kanssa ei tule sellaista paniikkia sitten sen suhteen, että risut sammuis tai pääsis sammumaan. Risukeittimishän on aina se, että sitä saa olla koko aika ruokkimassa ja sellaisella perusrisukeittimellä, että jos se pääsee kokonaan menee hiilokselle, niin siitä on vaikea päästä takaisin sitten tähän tulen loimuun. Ja se mikä hyvä on tos noin, että ei ole niin kiire sitten noitten risujen kanssa, että en mä nytkään ole katkonut noita risuja millään lailla valmiiksi. Että niitä voi sitten tavallaan vähän sen tarpeen mukaan siinä sitten katkoa, kun alkaa näyttää sille. Että on tuulettimen avulla saa sitten kyllä syttymään, vaikka se olisi hiilokselle mennyt. Tuli kyllä erittäin hyvää tästä loimulohesta ja paistiperunoista. Ja mikä parasta, niin tuolla risukeittimelle ei tullut sellaista hätää kokkailla, mikä monesti risukeittimien kanssa kun kokkailee. Niin tulee aina vähän hätä, että mitä jos se sammuu ja sitten uuden tulien värkkäämiseen menee aina aikaa ja ruoka jäähtyy ja niin ton kanssa voi ottaa aika lungisti. Näytetään nyt vaikka esimerkkinä, siinä on käytännössä yksi puu enää palaa. Loput on hiilloksella. Otetaan tästä muutamat tikut ja risut ja laitetaan homma niin sanotusti rokkaamaan uudestaan. Sinne vähän risua perälle. Varmaan saadaan tästä lentää tonne ruuan sekaakin osa risuista. Ne ei ehkä maistu tuossa lohen seassa hirveän hyvälle. Sitten muutama tikun pätkä perää. Ja painetaan tuulettimesta. 2300 kierrosta minuutissa lähtee nyt 3200 kierrosta minuutissa. Ja hiilet rupee hehkumaan kuumempina ja sytyttää sitten tossa yllä olevat tikut kyllä sitten hyvinkin nopeasti. Ja sieltä lähtee uudestaan notski palamaan yhdellä napin painalluksella. Varmaan pidempää tossa kuin tuolla pienemmällä teholla 2300 kierrosta minuutissa. Sitä rauhaksellaan niin varmasti syttyy, koska noi hiilet hehkuu niittenkin sen perusnopeuden avulla aika kuumana siinä, niin ajan kanssa kyllä syttyis, mutta tuolla tehonapilla niin saa aika mukavasti huoletonta retkeilyelämää aikaiseksi kyllä. Mitä olette mieltä, pitäisikö tolle antaa joku nimi? Onko teillä katsojilla joku
ehdotus ton risukeittimen nimeksi. Kyllähän kaikilla hienoilla keksinnöillä pitää joku nimi olla. Niin mikäs tää mun tuulettimella toimiva vihanneshöyrytin risukeitin voisi olla nimeltään? Laitelkaahan kommenttia tonne alas. On ihan kiva kuulla ehdotuksia. Risuja jäi aika paljon myös yli. Vähän reilu puolet mitä keräsin niin meni. Eli aika ekologinen systeemi kyllä tuo risukeitin. Kaikki mitä retkeilykaasut ja tommoset, niin ne tulee jostain tuolta kaukomailta ja se ei ole sitten hirveän ekologinen vaihtoehto. Tietysti meillä on ikävä kyllä omat rajoitukset nykyään risukeittimien käytön suhteen, mutta valtion mailla on Metsähallituksen lupa käyttää, niin valitsee vaikka sen mukaan vähän retkikohteita ja ehkä niihinkin joku päivä tulee joku järki niihin säännöksiin, vaikkei hän ei nyt laissa ole kirjoitettuna, ettei risukeitintä saisi jossain alueella käyttää. Nehän on vaan paloviranomaisten ja muiden semmosia ohjeistuksia. Ja risukeitinhän luokitellaan avotuleksi, jos se pystyy sytyttämään tulen maapohjan kautta tai kipinöinnin kautta. Eli käytännössä tähän aikaan vuodesta niin sitä ei edes niillä ohjeilla avotuleksi luokitella. Mutta tää on semmonen ikuisuusvääntö noissa Facebookinkin ryhmissä ja miten tota tulkitaan. Se on varmaan ensimmäinen moka, kun käy jollain, joka ei huolehdi tarpeeksi tarkkaa risukeittimen käyttöön ja sytyttää jonkun yksityisen tai valtion metsän tulee ja sitä hommaa lähdetään oikeudessa punnitsemaan, niin se ennakkotapaushan sitten ehkä ohjaa sitä, mihin suuntaan ne säännökset ja lait risukeittimen suhteen menee, että tuleeko siitä ihan joskus joku oma maininta johonkin lakipykälän osaan tai muuhun. Mutta ne on sitten eri kiekuroita ja tämän piti olla enemmän tällainen hyvän tahdon video, missä katsotaan Esan itse tekemään risukeitintä, niin ei lähetä sinne syvään päätyyn sen enempää. Mutta mulla olisi viimeinen lusikallinen tässä menossa ja risutuletkin näyttää tuossa hiipuvan, niin ruvetaan korjailemaan kimpsuja ja kampsuja kasaan ja katsotaan, että leiripaikka jää siistiksi ja lähdetään kotiin taas kohti uusia töitä. Huomenna alkaisi ne uudet työt, mistä jouluvideolla puhuin. Jännät ajat ja tytöllä alkaisi päiväkoti, niin tässä on paljon kaikkea uutta tulossa. Nähdään seuraavien videoiden merkeissä sitten, kun Esa sitä taas metsään kerkiää. Niin kiitos kun katsoit tämän videon ja laitahan kanava tilaukseen, jos ei vielä ole. Moikka moi!